Moikka, mä oon Hanna Kosunen Valklandiasta. Ja mä oon Saukkosen Jenni Valklandia ry:stä. Valklandia ry on valkeakoskelainen vapaaehtoisvoimin toimiva yhdistys, jonka tavoitteena on lisätä lasten ja nuorten hyvinvointia ja yhteisöllisyyttä. Me toimitaan Valklandia Hauskanpitopuisto-nimisen alueen kehittäjäyhdistyksenä yhdessä paikallisten yritysten ja yhdistysten ja toki Valkeakosken kaupungin kanssa. Silloin kun lähdettiin miettimään alun perin, että mikä voisi olla semmoinen ensimmäinen liikuntakohde, jota lähdetään puuhaamaan täällä yhteisöprojektina, niin aika pian saatiin idea Pump Track-radasta, eli sellaisesta, missä pystyy rullailen, kulkemaan pyörällä, skuutilla tai skeitillä. Ja tosiaan saatiin Leader-tukea, millä oli tosi merkittävä rooli tietenkin koko hankkeelle. Ilman sitä tämmöisenään tämä hanke ei olisi onnistunut, mutta mikä ehkä sit meille oli vielä niin kuin omanlaistansa, eli tämä yksityinen rahoituspuoli hankittiin paikallisilta yhteisöiltä ja yksityishenkilöiltä joukkorahoituksena. Kaiken kaikkiaan tämä on niinku upea esimerkki yhteisöllisyydestä ja siitä, mitä voikaan tapahtua isoja asioita, kun päätetään lähteä tekemään ja saadaan kaikki mukaan. Ollaan luotu ihan uusia mahdollisuuksia lapsille ja nuorille ja siitä on kyllä tullut valtavasti palautetta ja mitä enemmissä määrin niin näkyy tuolla kaupunkikuvassa skuutit ja pyörät enemmän ja skeitit, että kyllä on niinku hieno ollut huomata sen vaikuttavuus. Että tähän on niin kuin Etelä-Pirkanmaalla varsinkin niin todella niin kuin vaikuttavan kokoinen harrastuspaikka näille lajeille. Ja tosiaan niin kuin ihan millä tahansa, missä on pyörät, niin pääsee meneen tuolla. Mutta että tosi paljon on tullut semmoisia tuolla puistossa ihan niin kuin jutulle, että ketkä käy ihan aktiivisesti viikoittain esimerkiksi Akaasta täällä meidän puistossa rullailemassa, että se on kyllä hieno ollut huomata, että on niinku tilausta ollut kyllä. On, ja ollaan kuultu semmosiakin tarinoita, että on ollut semmosia lapsia ja nuoria, jotka ei ole niin paljon ehkä liikkunut, ei ollut sitä mieluista tapaa liikkua aikaisemmin, niin nyt he harrastaa tuolla aktiivisesti, niin ne on niinku parhaimpia palautteita, mitä saadaan.